tässä videossa. Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Lempäälän Ideaparkin kanssa. Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, missä mä täytän 30 vuotta. Airi vei mut synttärilahjaksi tämmöseen hienoon hotelliin nimeltä St. George, missä me ollaan vietetty yö. Ja nyt ollaan menossa aamupalalle. Nää siellä. Kaupunki vielä nukkuu. Kyllä kelpas aloittaa 31. kierros auringon ympäri tuhdilla aamupalalla. On erikoiskahvia ja jogurttia. Puuron mä söin jo. Tuoretta leipää ja... Sulla on puolukkapuuro. Hei. Älä nyt riehuttaa. Kun oltiin syöty, palattiin turvoksissa takaisin hotellihuoneeseen. Mä en kyllä tajun, minkä takia näissä hienoissa hotelleissa on aina puhelin vessassa. Kelle sä haluat soittaa silloin, kun sä oot vessassa? Moi Kairi! Mitä kuuluu? Ja karseen juttu, leikataan pois. Tämä on semmoinen kirjassa. Siis viimeisen kuukauden ajan Airi on vaan pohjustanut mulle, että sillä on mun unelmien lahja. Niin nyt on sen aika. Eikä. Onko se siellä? Laatukoru. Siis mitä? Onko tää joku sormus? Kaulakoru? Mä sanon vaan vinkiksi, että se on sun unelmien lahja. Hyvää syntymäpäivää, rakas. Thumbnailille. Eli laatukoru. Maailman vaikein sudoku. Ja 166 selvästi helpompaa. Oh my god. Siis mulla just meni vanha sudokukirja täyteen. No siksi mä katsoin, että sä tarvit. Ei vitsi. Tätä mä halusin. Kiitos. Ole hyvä. Aha. Mikäs toi meidän lapsi riehuu? Hakkaa siellä tätä roskista. Rummut roskista. Kommentoikaa halli, jos haluatte nähdä Let's Play. Se niistä juhlallisuuksista. Sitten töihin. Noni, kello on 9 aamulla ja meikäläinen suuntaa kohti toimistoa. Saa nähdä, onko työkaverit keksinyt mitään synttäriylläriä. Ei mitään haju. Ehkä ne jonkun yhteissynttärilahja on hankkinut. Käydään katto. Juh, vaikka on synttäripäivä, niin ei muuta kuin töihin. Noni, tuuppa keittiö, meillä on yllätys sulla. Jalkapalloilla! Häpeijäi, kato, tehtiin sulle kakkupaikkaa. Wow! 30 vuotta. Oletko tilannetta jostain Fatserilta vai mistä? Näettekö se siitä? Näyttää. Tehtiin itse. Omin kätös. Eikä. Olet teiltä lahjoja. Sulle on hattu. Hattu saatiin. Hattu. Mä täytin 30. En katso. Yes! En toista mä olin sanomassa. Tota on vielä nuori. Noni. Noni. Okei. Noni. Siitä vaan keskeltä sit. Siitä niin. Oh, eihän tää leikkaudu. Kyllä yleensä. Mitä? Tää on tyhjää täynnä koko kakku. Vähän nyt täytteet ehkä uupuu sieltä. Ei. Tässä ei ole kyllä enää hirveästi syötävää. Ei ole liikaa kaloreita nyt siinä, kun on vähän tyhjempi täytteeltä. Kiitti, että mietit mua. Urheilija nuori. Tahan se sanoa mua nuoreksi. Vitsi. Kaksi kertaa ja 30 kutsuttu nuoreksi. No, haluttais tekin vaan, kun toi myrkytetty. Joo, ne kakku. En mä tiedä, onko sulle semmonen kuin laksatiivi mitä? Täällä ollaan vetämässä Airin kanssa crossfittia. Kolme pitää 30-vuotiaana aloittaa crossfittaamaan. Airi otti jo etumatkaa, mutta mä tuun perässä. Sillä aikaa, kun me pompitaan Airin kanssa burpeita, palataan 2 päivää taaksepäin mun synttärijuhliin, johon kaikki te oltiin kutsuttu. Me suunnattiin jo aamuvarhain Lempäälän Ideaparkkiin, johon mun synttäreitä oli tulossa viettämään sadat, ellei tuhannet mun seuraajat. Siis ainakin toivottomasti. Ammattimiehenä Sere tekee juontokortit postikortteja. Tästä tulee niinku kotoisa ja turvallinen olla. Niin, totta. Joo. Äitille. Näyttää ihan, että mä oon jossain New Yorkissa. Wow. Homman nimi on siis se, että 2 maissa mä vedän pikku stuntin lavalle, totta kai kameran kanssa, jonka jälkeen vedetään toimistopojat live show. Me ollaan kerran vedetty se aikaisemmin, ennen meidän futismatsia Seinäjoella, ja se meni hyvin.
Toivottavasti menee nytkin hyvin. Ja tosiaan sen jälkeen tulee vedettyä meet and greet. Ja mä oon sanonut, että mä otan niin pitkää yhteiskuvia, kun kaikki on tyytyväisiä. Eli voi olla, että menee 3-4 tuntia. Tai sitten 5 minuuttia. Riippuu. Paljon tuolla porukkaa. No niin, tervetuloa mun synttäreille. Kiitos. Hyvää syntymäpäivää, iso mies. Tiedätkö, kenen synttärit on tänään? Olisiko toi Pete Parkkonen? Melkein. Kuka täyttää 30 tänään? Sere. Sere. Mä oon 26. Niin. Kyllä mä nyt sen tiesin. Mä annan sulle yhden vinkin. No. Vihreä. Goblin. Ei. Vihreä väri. Kääriä. Kääriä. Kääriä täyttää tänään 30. Onko oikeesti? Joo. Siis legit? Joo, ja mä vaan pöllin sen päivän. Mä oikeesti täytän 2 päivän päästä, mutta mä niinku... No niin, ei tuu varmaan mitään fiittiä siitä. Ja sieltä viimeinen konkkaronkka. Joko mennään? Joko mennään. Te tulitte takaa? Joo. Te ette siis tiedä, että paljon siellä porukkaa? Ei, onko siellä paljon? Seren mukaan siellä ei ole paljon ketään. Oikeesti? No mutta sehän tarkoittaa, että on eksklusiivinen show. Joo, joo. Niin. Joo, joo. No mut hei, sen tää eturivi on täys. Eturivi on täys. Mulla on kirjallisesti reke mun. Mitkä tuoksut tää tulee? Mä meinaan ihan herkistyä. Siis oliko sun riderissä oikeesti? Ei. Maito. No pitää olla. Kato nyt miten hyvä toi näyttää. Mitä? Tommonen kun tulee. On hyvä. Me syötiin porukalla vatsat täyteen ja alettiin valmistautua H-hetkeen. Täällä laitetaan. Eikö sulla mene hyö? Ei esiintymisasuja päälle. Mä oon laihtunut viime kerrasta. Viimeksikin teki tiukkaa, mennä housut pudota, niin nää on niin kuin, nyt on silleen, että nää lähtee ihan niinku aivan. No niin, kesäkunnossa. Mä oon varmaan lyhentynyt viime kerrasta, piti lahkeet vähän kääriin. Oho, kääriä. Lahkeen kääriä. No niin, mikä on tilanne? Se on alle puoli tuntia show timea, eikä olla vielä käyty mun stunttia läpi, joka on aika hurja setti. On tässä vielä aikaa. Mun oli siis tarkoitus laskeutua lavalle katosta ziplinella, ja kuten mun ilmeestä näkee, se hieman jännitti. Onneksi on zipline ei laskettu aikaisemminkin. Se on aika sille tulee semilujaa sinne alas, niin siinä on 2 hanskaa päällekkäin, voi ihan surutta jarruttaa sille. Se on pakko jarruttaa. Okei. Samaan aikaan mun pitää laskeutua yleisön yli ziplinella, kun mä toisella kädellä kuvaan sen ja toisella kädellä jarrutan, että mä en mene täysin päin seinää. Ja mä en ole tätä kertaakaan aikaisemmin tehnyt. Et mikä voisi mennä pieleen? No, ootte nähnyt otsikoista sitten, että jos meni pieleen. Hyvää kääriä syntymäpäivää. Sulla on vasta ei ole se. Hyvää kääriä syntymäpäivää. Tässä kohtaa kaverit, mä haluan sanoa sen, että tää on jännä päivä. Siellä on toivottavasti yli 10 ihmisiä ottamassa meitä. Tosiaan meitä. Se on hienoa, että tarvii olla yksin täällä, koska oh, toi on jännä. Mulla on jotenkin ollut tosi rento fiilis sen takia, että teidän kanssa on aina kivaa ja yleisö tykkää teistä. Niin. Ei tarvi stressaa. Nautitaan. Nauretaan. No niin. Hyvä show. Kolmannella lihapiirakka. No niin. Ykkö, lihapiirakka! Ja vegepiivi! Ei, kyllä leikattu. Ennen shown alkamista vastaan tuli ongelma. Ziplinin lähtöpaikka on toisessa kerroksessa, johon mun piti päästä salaa. Ainoa reitti väkkäriltä yläkertaan kulki yleisön lävitse. Miten mut saatais yleisön läpi kenenkään huomaamatta? No totta kai, rullakolla! Mites tästä pääsee sisään? Sieltä? Noniin. Ei näytä yhtään epäilyttävältä. Ei yhtään. Nyt lähdetään sitten kakkoskerrokseen. Nähdään siellä. Toivottavasti kukaan ei tajua, että mä oon täällä kyylissä. Sit pitää olla hiljaa. Okei, kuulostaa, että täällä on aika paljon porukkaa. Oispa täällä semmoset silmäreijät. Joku taisi tajua, että mä oon täällä. Joku sanoi, että onko se running back tuolla? Kyllä. Samaan aikaan, kun mua vietiin kohteeseen, oli toimistopoikien aika nousta lavalle hämäämään yleisöä.
Kyllä täytyy myöntää, että vähän jänskettää. Mut nää hommathan jänskettää vähän aina. Niin mitä on hajua, että paljonkohan jengi sinne nyt on tullut? Mut jos se jännittäisi, niin ei oltaisi joku tärkeä ääni. Ollaan täällä vähän porukkaa sitten. Enemmän kuin 10. Terve, terve. Joo. Vaan tästä hyppään kyllä tänne. Tällainen työpäivä tänään. Ootteko te valmiita toivottaa toimistopojat tervetulleeksi tälle lavalle? Mitä? Tää on ihan hirveesti porukkaa. Mä mietin, että tuntuko Cheekista tältä siellä Mäkimontussa silloin. Tulee jo, että missä se Roni on? Missä ei ole lavalla meidän kanssa? Ei, missä on muuten Roni? Mitä ihan? Oikeesti. Se on ihan unohtunut täällä. Siksi me sovittu, että tasalta täällä. Pitäisikö meidän vaan aloittaa ilma? Piip. Me noustaan ylös, hyvät naiset herra. Missä? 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 Ei näy missään. Nyt alkaa päitä kääntyä. Joo. Katsellaan. No niin! Mikä tää on meininki? Ei hyvää päivää! Meidän synttärisankari! Terve, terve! Bayer-viun jälkeen mut irrotettiin valjaista, samalla kun yleisöllä oli mulle hyvää syntymäpäivää. Lavalle päästyä oli mun synttäripuheen aika. Aloin tekemään videoita 2012, ja nyt mä täytän 30 vuotta. Eli toisin sanoen, koko mun aikuisiän ajan mä oon tehnyt tube-videoita. Niin, miksi mä tämän kerron nyt teille, on se, että mä haluan tässä teidän eessä nyt kertoa, että tänään kuvataan viimeinen Roni Buck YouTube-video. Silloin kun mä oon alle 30-vuotias. Eli jatkuu! Videot jatkuu! Halu sitten tai ette! Eiks mennyt läpi aika hyvin? Mun Kevin ei edes tiennyt, että mä kerron tän vitsi. Mulla oli semmonen idea, että voin mä kuvaa teidän kanssa pikku TikToki. Tää käsikirjoitus menee näin. Että mä sanon kameraa, että kuka täyttää tänään 30, sit mä käännän kameraa ja te huudatte kaikki yhteen ääneen kääriä. Yleisö, kuka täyttää tänään 30 vuotta? Kääriä? Minä täyttää? Tää on mun synty. Oi vitsi. Antakaa aplodit. Kiitos. Me vedettiin toimistopoikien live-show, jossa pelattiin hauskoja ryhmäpelejä. Lopussa suoritettiin Roni Visa rangaistuksella. Annetaan Onille aplodit! Eikä uskota! Heti show'n perään mä vielä tapasin yksitellen teitä mun rakkaita katsojia 3 tunnin ajan. Tai no, oli siellä myös seas jotain kääriän faneja. Ja 4 tuntia myöhemmin. Stadion on tyhjä. No melkein tyhjä, siellä on jengiä vähän. Jaksettiin hyvällä energialla vetää koko homma. Loppu. Otetaan tää loppuun vielä teidän paljon pyytämä avataan paketteja mun veljen Veikan kanssa. Joo, siis niin. Nimittäin aika paljon tuli kaiken maailman lahjoja, niin avataas nää. Roni, sydämiä. Tää on varmaan mulle. Siinä ei lue Mike. Onks mä nyt niinku Mike vai niinku... En mä tiedä, on vaikka Kalle. Kokea mä Kalle. Noni. Kirahvi. Domino Blueberry Pie. Aika villi, en ole maistanut. No jees, tykkää enemmän perusdominosta. Moi Roni, hyvää syntymäpäivää. Kiitos. Ennen vanha kun tekin näitä videoita. Pystyy vaan lukemaan noin kaikki kirjeet ja jengi vaan katto. Ilman mitään ongelmaa. Mun nykyään pitää olla high paced. Niin pitää, niin pitää. No Roni, nyt kun sä täytät 30, niin tässä on aika kerrata mennyt. Mitkä on niinku semmoset ihan huippuhetket, kun olit vielä 20? Jos on pakko nostaa jotain, niin ainakin koulusta valmistuminen, yliopistosta. Peruskoulu. Totta kai naimisiin meno, lapsen saaminen. Sitten varmaan kun muutti pois kotoa. Se oli aika hype. Jos työn puolesta miettii, että mitkä on ollut huippuhetkiä, niin kyllä se on vaan ne lätkämatsit. Ei ole mitään siistimpää. Se ei voi tehdä isommin.
Ja onko näin, että voi olla, että jääkiekko on tulossa lisääkin? Oho! Nyt on ihan hienon näköinen boksi. Kurkataas. Kiis kengät! Onko sun koko? Mikäs koko tää on? 36. Oli vielä viime kesänä. Kyllä nää kroksithan nehän venyy. Joo. Mikä sun kengän koko on? 38. Meneekö nää sulle? Ehkä ne oli sun lapselle. Oi! No niin! Loistavaa! Täysin. Niin, jos mietitte, että kuka toi tyyppi tossa on, niin se on Ronja. Hän on assistenttina täällä. Hei! Okay. Perinteinen maksalaatikko. Ronny Buck muistiarkku. Muistoarkku. Onkohan... Oho! Noniin. Terve! Voisitko maistella näitä videolla? No, tässä nyt ollaan. Täällähän siis oikeesti jotain. Vanhat kun aasialaiset herkut. Maistetaan näitä. Nää näyttää tosi hienoa. Ota lähikuvaa. Ja mä otan semmosen Kevin tyylisen. Yes. Oletko käynyt joku filmikoulu? Joo. Näytti siltä. Armusana KitKat 50B herkusta. Mähän on 3-5. Vähän kuivakka. Mutta jos olisi kahvia, niin voisin tykätä. Mä sanoin kyllä 4-5. Oho. Siis yllättävän hyvä. Selkeästi kun oot 30 täyttänyt, niin mitä mauttoman pistää paremman makuun. Siis mennäänkö mulla makuaisti kans? Siis mä laitoin ChatGPT:hen. What happens to you when you turn 30? Ei yhtään positiivista juttua. Come on, ChatGPT! Pelkkää negaa. Lihakset ei enää kasva ja aivot ei enää kehity. Ja nyt näemmä makuaistikin lähtis. Sitten. Uusi maskotti. Joo, joku toi tämmösen. Siis mistä löydät aivan yksi yhteen samannäköisen strutsi kuin se meidän logo. Mut toi ainakin menee tuonne toimisto jonnekin. Niin menee. Tää on niin eksoottinen, että tää on pakko alaa. Mitä sillä lukee? Ronille tai jotain. What the hell? Mitä ihmettä? Fiona ja Shrek kasvomaskit. Siis viittikö mä edes antaa Airille tätä? Joo, joo, totta kai. Tää on kohteliaisuus. Pikkusukat. Koko 19-22, näin meidän Ronjallekaan. Mitä lapussa lukee? Kirjeessä siis. Jo varmaan huomasit, että tässä paketissa ei oo pelkästään sulle kaikkea. Tai no, jos saat jotenkin noi sukat mahtuu sulle, niin siitä vaan. Mut joo, siis ainakin kasvonaamiot sulle ja Airille ja vauvalle sukat ja kaikkea muuta kivaa. Mut vielä kerran onneroni ja terkkui myös muille toimistopojille. Moro! Oikeesti siis yllättävän hyvä kirja. Kyllä. Ja vielä lasitkin. Nää oli varmaan Roposelle. No, noin menee Roposelle ihan. Kiitoksia paljon, että katsoit videoa ja jos tulit vielä paikan päälle mun synttäreille, niin iso kiitos niin mun kuin koko toimistopojat jengin puolesta. Me jäädään tässä availemaan vaikka TikTokin puolella nämä loput lahjat, niin nähdään TikTokissa tai mä tiedän, vaikka tossa videossa, klikkaa siitä. Tai tos. Moi moi. 5/5.